Niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tänään mä kutsutaan uutta virtaa tässä videossa. Tällä kerran FIFA 21, ja tänään me mennään pelaamaan Foot Draftia, ja tänään meillä on Foot Draft haaste jälleen kerran luvassa. Eli Foot Draft haasteena meillä on tänään Bayern München Foot Draft haaste, eli otetaan nämä pelaat, jotka pelaa Bayernissa. Hyvin helppoa ja yksinkertaista, mutta lähdetään vaan pelaamaan suoraan, eli 15 000 coinsia tästä vaan. Ja formaatioksi tänään voitaisiin ottaa, okei, no, tässä on muut vähän semmonen semi-OK hyvä formaatio, että esimerkiksi 4-2-2-2 on ihan hyvä formaatio, sitten täällä on 4-3-3 on ihan semmonen, ihan hyvä. Että tota, jompikumpi näistä, mutta tota, mä veikkaan, että 4-3-3-lista, hetkinen, Bayernissa kumminkin on Gnabry, sitten on Sané ja tämmöstä, tosi paljon niinku laitoja, ainakin kaksi, mitä tulee mieleen, niin tota, ja Gnabrylla myös on molemmat paikat, eli laita ja oikea laita sekä vasen laita, niin joo, et ehkä olisi fiksu ottaa 4,3 ainakin tämän haasteen takia. Muuten mä en tästä niin valita tästä formaatiosta, mutta otan tämänkin tähän ja kapteeniksi, vaikka Lewandowski. Okei, ei, mutta tota, ja tosiaan mä myös unin sanoa sen, että jos tulee ikoni, joka pelaa Bayernissa, niin sekin pitää ottaa. Eli tosiaan joo. Mutta tota, tässä nyt ei ole Bayernin pelaaja yhtään, mutta tuli kuitenkin Ronaldo, vaikka tää ei pelakaan Bayernissa, niin, tai ei ole koskaan pelannut Bayernissa, niin tää kuitenkin voi ottaa, koska, no, tässä ottaa kädet vaan, joten otan tää Ronaldo tästä, kyllä mä sen mielellään haluan ottaa kyllä, että en yhtään valita, en kukaan nyt valittaisi R9, mutta tota, R vetä sitten suoraan, ja tänne voisi tulla vaikka se, tota, Knabry vaikka, ei, no, tännekään ei tule kyllä, tai jos mä sanon tännekään, siis tänne ei tule kerran erikoista, aika tämmönen yleinen, aika semi-OK valinta. Voisi ottaa Salah, koska Messillä on parempia kortteja. Otan Salah, joo. Tässä on nykyiset kaksi pelikaveria, Di Maria sekä Messi. Mä oon pelannut nykyään PSG:ssä. Mutta tota, nyt tänne vaikka sitä Sanea vaikka. Sane ei mikään paras, mutta tää haasteeseen on mukava. Eipä tietenkään tuu. Mä äsken teinkin tätä Bayernin haastetta ja sieltä ei tullut, sieltä tuli yksi Bayernin pelaaja, eikö tuliko? Ei tullut muuten yhtään Bayernin pelaaja, joten muuten tää taas uudestaan. Mä teen näitä uudestaan, jos ei tule yhtään. Tai jos tulee vaan yksi Bayernin pelaaja, mä kyllä, tai mikä tahansa haasteen niin kuin pelaaja, niin sit mä kyllä yleensä teen uudestaan, koska yksi on aika vähän, niin kaksi tai kahdesta ylöspäin niin on ihan mukava. Mutta tota, tänne tulee Mane. Miksei? Otan sitten siitä. Ja tota, ensimmäinen kolmikko tässä nyt on Salah, Ronaldo sekä Mane. Kaksi Liverpoolin hyökkää, sitten tämmönen vanha kunnon Ronaldo. Ja tota, no Kimmich tänne vaikka sitten, mikä tahansa Kimmichin kortti, no eipä taida tulla. Juu, ei, eipä tule. Eikä myöskään tule Valioliigaa, joka olisi kuitenkin, tai edes Bundesliigaa, koska kuitenkin Bayern siellä Bundesliigassa pelailee. Mutta tota, täältä voitaisiin ottaa tota noin, no tota, ota vaikka tää Felipe Augusto, koska se linkkaa Brasilian linkin kanssa toi Ronaldon, joten, ja plus tietenkin ikonin linkki, mutta mikä nää keskittävalinnat on ollut tähän mennessä. Aikat kaksi. No, otan vaikka tästä sitten. En minä tiedä, ei tässäkään Valioliigaa ole. Eikö siis La Ligaa, eikö, no ei. Siis Bundesliigaa ei ole yhtään, mutta siis on kyllä yksi Valioliigasta. Etkö me tälle minä otetaan tässä. Joo. Ja tota, ekat kaksi keskittävalintaa, mitkä on parempia ollut tähän mennessä. Mutta tää kolmas on kulma tosi hyvä, joku sanoi joskus. No niin, katsotaan. Ja no, Wijnaldum. Taas Liverpoolin pelaaja. Mikä Liverpool drafti tää nyt yhtäkkiä on? Kolme Liverpoolin pelaajaa kuudesta valinnasta, että anna niitä saakeli Bayernin pelaajaa kiitos enemmän kuin näitä. Myös tää näin, se on plus 6, joo. No sitten vaan seuraava valintaa tänne LV:tä sitten, ja tänne tulee tota noin ei tuu Davista, mutta tänne tulee kuitenkin Guerreiro, joo. Joka kumminkin on sitä Bundesliigaa, mitä mä haluisinkin, koska tosiaan Bayern nyt siellä onkin, ja et tota, kyllä tää voisi ottaa joo, tätä Guerreiro. Ja sitten vasenta topparia. Tänne sit katsotaan, kuka tänne tulee. Varane, Fabinho. Ei tietenkään voi tuota Bayernia, eikä edes Bundesliigaa. No, otan tästä vaikka sitten Fabinho. Ei taas muuten Liverpoolia. Tää on jo niinku, tää on jo neljäs Liverpoolin pelaaja, ihan oikeesti. Niinku, please. Äsken kun mä tein sitä Bundesligaa, eikö siis Bayernia niinku ekan kerran, niin siitäkin tuli koko ajan Interin pelaaja joku 5. Niin oikeesti, älä anna vaan, ja tää käytä nyt huonoa, älä anna, no niin, no, anta Janske. Joka tosiaan nyt linkkaa ton Guerreiron kanssa, koska Bundesliga, mutta tota, please, edes kaksi Bayernin pelaajaa, niinku please, niinku no, oikeesti. Mä olisin tehdä joskus videonkin tästä, että niin, oikeesti, please. No, otan sitten vaikka RB tästä seuraavaksi, ja
Tää nyt se pavardi, please, on oikeesti. Mä en jaksa koko ajan vaan antaa jokin. Ei sitten. Ei sitten, no. Tässä nyt on tota Kadare, mikä Kadarevap, Kaderabek, joo, Kaderabek, joka on sitä Bundesliigaa, mutta ei, ota vaikka Quadrar, se on paras kortti kumminkin, niin miksei. Mut please, anna nyt vaan niitä saakelin, oh mä oon ottaa maalivahinnon ihan sama, otan tää kana. Eipä tietenkään voi antaa sitä saakelin tota Bayernia, no otan tästä vaikka sitten tota toinen Ronaldo vaikka, joo tässä on nyt kaksi Ronaldoa sitten. No maali vaikka sitten vaikka se Neueri, please, anna Neuer edes maaliin. No ei sitten. Ei sitten. No, otetaan tästä sitten vaikka Sommer. Sommer on Bundesliigaa, joka on ok, niin miksi ei. Oikeesti, nyt Bayernin pelaaja, kiitos. Edes kaksi. No niin, nyt sieltä tulee Koeman. No niin, hyvä. Kiitoksia tästä. Ja Koeman nyt ei ole ollenkaan paha. Niin kuin ollenkaan paha. Miten mä muuten muistan tätä Koemania laidoista, kun sanon tuossa luettelin niitä laitoja, jotka pelaa Bayernissa, niin unohdin niin mainita Koemania, jolla on kyllä paras kortti Bayernin laidoista. Knabrillakin on kai 1-3, mutta kumminkin. Niin tämä Koeman on kyllä hyvä. Että no ensimmäinen Bayernin pelaaja, kiitos, ja se menee tonne sitten miinuksella kyllä, mutta tota, kuitenkin mä otan sen, koska niin. Ja sitten vaan, koska Bayern kumminkin, mä haluan sitä Bayernia. Okei, no nyt anto toisenkin Bayernin pelaajan Douglas Costan, joka tota, se on vähän vaikeampi, se on vähän kinkkisempi nyt. Se menee tuohon vasemmaksi, eikö se menee muuten vasemmaksi CM:ksi tota, paremmalla kemistillä kuin toi Felipe Augusto kait, vaikka se Filippe, no ihan sama, mutta siis kun toi Auguston tilalle menee kyllä paremmalla kemistillä, että kyllä mä sen otan, ja se menee +8, no joo kyllä. Se on itsekin paremmalla kemistillä, no ihan hyvä, mutta tää itse Douglas Costa ei kyllä mikään paras keskintä ole, 45 defending, joo ei, mutta no nyt on kaksi Bayernin pelaajaa, kiitoksia tästä, no niin kiitos. Ja joo, eikä mä otan vaan seuraava valintaa, tähän vaikka sitten Davies, Kimmi, Neuer, mitä tämmöstä ikinä. No, eipä tule, mutta, ja tosiaan mä myös sanon se, että tosiaan ei saada ottaa missäkään vaiheessa Bayernin pelaaja pois kentältä, missäkään vaiheessa peliä, joo. Ja tota, tänne otan sitten varmaan Joao Felix, on kumminkin tosi hyvä kortti, se ei kyllä mene avaukseen, mutta vaihdossa sitten vaikka Ronaldon tai Salahin tilalle menee ihan mainiosti. Ja sitten vielä viimeistä reservipelaajaa, ja toivottavasti tää tulee jotakin Bayernin pelaaja, vaikka kolmaskin semmonen. No, näyttää jotakin hyvää, mutta onko? No, on. Kaikista niinku, kaikki on hyviä, Ferran Torres ja Havertz ja Mahele, mutta sitten tulee Gnabry, joka pitää ottaa. No, kolmas Bayernin pelaaja, että kyllä mä tän otan, ja se pistän tonne RV:ksi miinusta kyllä, mutta se pitää ottaa. Nyt on tosiaan, meillä on kolme Bayernin pelaajaa monesko valinnasta. Onks tää 16 valinnasta? Joo kai. Et tota, ihan ok. Se on aika yleinen oikeastaan se tota, määrä, että kolme jotakin sen haasteen tiimiä tai pelaajaa tai mitä ikinä. Niin tota, just se on aika tyypillinen 3-4. Et tota, tai siis silloin mä niinku yleensä mitä mä oon kuvannut, niin no se on 3-4, mutta tänne tota noin ei tule Bayernia, eikä myöskään sitä Bundesliigaa, mikä olisi halunnut, mutta tota, tänne tulee kuitenkin Di Maria, joka Di Maria on kyllä hyvä kortti, mutta se ei mene avaukseen, koska Gnabry on siellä, joten tota, kyllä me, onks tää on, otakoipa Hernandez, se voisi jopa jollakin skenaariolla päästä avaukseen, mutta tota, haluanko mä ottaa sen kummiskaan? No kyllä me tää varmaan sitten kummiskin otetaan. Joo, se menee. No ei mene minnekään, mutta no miksei. Ja sitten tänne Lewandowski, please. Anna Lewandowski oikeesti. No ei anna, mutta antaa Half Heat Janin, mutta se ei kyllä mene avaukseen. Ei missään tapauksessa mene R9 tilalle, ei todellakaan. Et kai me sitten otetaan vaan tää Kiesa. Kuten sanakin, niin ei voi mennä avaukseen. Ei, joten kyllä tää Kiesa kumminkin otetaan, koska voi mennä R9 tilalle, jos se haluaa ottaa pois sieltä. Ja tänne vaikka Kimmich tai Goretzka tai mitä tämmöstä. No niin, Goretzka tulee. No niin, hyvä. Neljäs tota Bayernin pelaaja nyt tuli jo. Ja entinen Bayernin pelaaja, eli Götze. Se oli kyllä enemmänkin semmonen, mikä yhden kauden ihme oikeasti. Et tota, no otan Goretzka. Se taas pilaa vähän tää. No ei pilaa oikeastaan kemistriä, mitä mä selitän. Sehän vaan nostaa, koska Gnabryn kemistri menee 10. Joten tää oli ihan hyvä oikeastaan. Ja jotta vetää Lemina täältä pois ton Ronaldon tilalle noin. Ja se on sitten 91 rating, 90 kemistri. No
ainakin tarvitaan uusi RB kyllä, ja kyllä me oikeastaan uusi toppari ja CM-kin tarvitaan. Vaan full Bundesliga-tiimi olisi ihan mukava kyllä saada, plus tietenkin RYSi. Et RYSi nyt on aika guaranteed niinku paikkaansa saanut jo, joten joo, no se on ihan hyvä kyllä. Ja sit otetaan vaan seuraava valintaa tänne sitten, tuleeko, ei tule Bundesliga, ei kun siis, no tulee Bundesliga-pelaaja, mut ei tule Bayernia, piti sanoa. Hazardi, ei se kyllä voi mennä minnekään, mutta no ei tässä kyllä ketään muutakaan erikoista, ota vaan Hazardi, miksei. No, tää Wijnaldum jäi tonne, jäi tohon keskeen täällä nyt. Joten sit otan tänne vaikka, no katsotaan kuka tän tulee. No ois tullut sen tohon, tossa on Boateng, no kuitenkin mä sanon tää vielä loppuun, että ois tullut Götzen, perfect linkki, mut joo ei kyllä. Mut ei Boateng, tosiaan. No se on Bayernia, eli monesko Bayerni pelataan? Viides jo. No niin, tää on ehkä parhaiten mennyt niinku tämmönen tiimihaaste, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja joo, kyllä tää menee. Boateng menee. Se menee tän tilalla samalla chemistrillä. Fabinion tilalle paremmalla chemistrillä, toi on plus 3 vielä. Joten joo, toi menee plus 2. Tää on kyllä niin. No joo, Hazard eikä Douglas Costa, mitkä on parhaimmat keskikentät, 52 ja 45 defending, että ne on mitkään parhaimmat kyllä, mutta ota vielä toppari valintaa. Tuliko tänne sitä RBX vaikka Pavard? Miksei? Tai Günther. Günther on ihan ok Bundesliga laita pakki, että kyllä tää Günther menee ja se menee tuon RBX 97 chemistrillä. Ja tällä hetkellä me tarvitaan vielä hetkonen. Vielä no mä olin vaikka vaan Neuer, se olisi niinku vaan ihan vaan haasteen takia olisi mukava saada, mutta eipä tule. No, Radetski, miksei. Ja tässä olikin sen drafti. Me saatiin mikäs tää on? 90 rating, 90 chemistry. Jos me saadaan vaan Bundesliga managerin, niin se nostaa meistä 100 chemistry. Että semmonen vaan saadaan, niin se on sitten 100 chemistry, mutta eipä tarvitse tulla. Tuo on plus 1, plus 0, plus 0, plus 1. Otetaan tää Hopman. Mä en tiedä mitä toi random B sanotaan, mikä ikinä onkaan, joten joo. 188 squad rating, joten no ainakin päästi ihan hyvin tähän haasteeseen kiinni, että saatiin 4 viisi Bayernin pelaajaa, joten kyllä tää meni ihan mun mielestä ihan hyvin, ja tää löysikin heti vastustajana, ja katsotaan minkä näköinen tiimi täällä vastaan löytyy. Siellähän on siellä on Guendouzi näköjään vaihtanut seuraa taas. No, siellä on Neymar ja 99, saatana hävitä tääkin matsi, joten joo, ja Ben Yedder, Aouetsi, Perez, Ndidi ja sit Casemiro, Acuña, Varane, Kimpembe, Ricard Pereira sekä Mainen maalissa. Toi Neymar kyllä pelottaa mua, se on yleensä semmonen, joka tuhoaa mut ihan täysin. Ja tosta syöttö tonne, Rado, ja sitten Oirono pääsee läpi ja se on siellä 1-0. Tosta vaan. Ei siis, näettekö ton? Siis Boateng vaan niinku, ei pysty saada, mä panon ympyrää ja mitä tahansa nappia, niin ei se vaan, Boateng ei vaan saa sitä palloa. Niille, Koeman juoksee, syöttää tosta Koretskalle, tonne, Gnabry, R9 laukoo ja se on siellä, 2-1, tosi nopealla ajalla. Ei sä Boateng oot kyllä oikeesti yksi surkeimmista pelaajista ikinä. Siis tää Boateng on oikeesti aivan surkee, aivan siis oikeesti pois täältä. Mene pois ihan oikeesti. Mä en jaksa Neymaria, mä vihaan sitä. Neymaria vastaan ole. Mut hei, no Ronaldo pääsee läpi ja se on siellä. 3-3. Siis mitä tässä tapahtuu? 2-3 minuutissa 6 maalia. Gnabrylle ja syöttö tosta. Oli laukoo ja se on siellä. 4-3. Yes. Syötä nopeasti tosta Kostalle ja Kosta laukoo. Se on siellä. 5-3. Hyvä Douglas Costa. Ei, Neymar pois. Neymar, please. Mä vihaan sua. Niinku, ei mitään muuta heittää niinku in real life, mutta siis tässä pelissä siis oikeesti mä vihaan Noin. Noni, RYSi just näin. Kato, Ronaldo vaan vetää, noin. Helppo se on. Näin se on helppo, kun se osaa. RYSi hoitaa, loistavaa. En tiedä. Nyt, no ei Neymar, mene nyt pois täältä. Please, mene pois. Please. Ihan oikeesti, jos tää vielä tuulettaa, tekee vielä se, no niin kiitos, että tuuleta. Arka, nyt ne on tehnyt sitä maalia. Sekä tää sakeli Boateng on ihan siis, no niin ihan joo. Joo, no niin, 7, 8, 6, joo.
Koska, niin. Ronaldo laukoo, ja se on siellä. Hyvä. Kiitos, kun teillä on paljon vastaa. 8-7 tohon. Comanille uudestaan. Coman laukoo, please mene. Yes, Kingsley Coman vetää sen 8-8. Mitä tässä tapahtuu? Aivan liikaa maaleja, kyllä. Mutta tota, kaikki maalit on varmaan näytty, koska ne on aika tärkeitä maaleja ollut kaikki. Siitä. Juokse, lauo. Yes, come on, se on 9-8 ja me olemme lähellä voittoa. Kiitos. Ja se on voitto meille, come on. Yes. Saakeli Neymar. Ei, lopu jo. Hei, lopu, kiitos. Noniin. Se on siellä 9-8. Mitä täällä tapahtuu, mut hei. Me voitettiin tää matsi. Aivan siis tiukin matsi ikinä. Semmosta vastaa, että ilman Neymaria se ei olisi kyllä yhtä ollut näin tiukka. Siis 9-8. Se on 17 maalia. Tässä matsissa ei ollut mitään järkeä. Mutta oli hullu matsi. Ja eikö mennä vaan toiseen matsiin, eli nähdään kohta seuraavan peliparissa. Ei, se on 99 Neymar. Äskeisessäkin matsissa se tuhosi, mutta varsinkin kun näitä on kolme, niin mä hävisin tämän matsin jo. Mä luostan tosta tonne. R9 laukoo ja se on siellä. Come on, 1-0. R9 vetää sen sieltä. Ei oltukaan ihan vielä hävitty. Ei oo. Oi, come on. Tosta Gnabry juoksee ja se on siellä 2-0 nopealla ajalla. Loistavaa. Sippaa tosta yli vielä. Oi, okei, okay, no yes, come on. Se on siellä 3-0. 8 minuutissa vedetään 3-0 ja nää ei ole kyllä vielä liivannu, mutta nää Gnabry siis. Ja R9 ei, mut ei, meni maaliin. Omari. Okei. Okay. Joo, 4-0. Tossa oli kyllä, tuleeko jopa reitskuvitti, please, reitskuvit jatkaa. Yes, come on, se on 4-0 voitto 16 minuutissa, ei 18 minuutissa. Ja toi vikamaali oli kyllä sen verran nöyryttävä, että kyllä tää piti liivatakin, että hyvin nopea toka matsi ja eka matsi on taas tosi pitkä, joten ei, tää oli ihan hyvä. Ja eikä mennä vaan kolmanteen matsiin. Vastustajan tiimi näyttää täältä, siellä on kaksi totua, joo. Private Moments, Cruyff. Sitten on Čužek ja Lallana, Rabiotti, Alexandroa, Kjääriä, Walker, Ricardo Pereira sekä Ederson maalissa. Onne. Oi, mitä? Oi, ja se on siellä 1-0. Kukas vetää sen? No, se on Goretzka. Neuer, ei kun Neuer, siis ihan se on kuka maalissa onkaan, mutta yhteen Ronaldo vetää sen sieltä. Ja joo, haluut tuulettaa, kun tää oli niin superhieno maali, oli kyllä, joo. Mutta joo, oot kyllä hidas. Ja sit se vetää maali. Joo. No niin, se on 2-1 sitten. Ei voi mitään. Joo. Ei voi mitään. R9. Tonne syöttö. Syötä. Ja se on siihen, kun siis lauo ja se on siellä. Douglas Costa vetää sen 2-2. Tavan. Sit tosta. Oi, Gnabry pitää. Gnabry laukoo ja se on siellä 3-2. No, myös keltainen kortti, mutta se ei nyt ketään kiinnosta, että saa keltaisen kortin. Okei, okay, no. Eikö lähdetä vaan suoraan vetämään? Tonne vaan vasempaan laitaan ja se on siellä, kyllä, 4-2. Jettiä, 3 maalia ja ollaan nyt 2 maalia johtoasemassa. Oppua noin, kiitos. Ja se on sitten 3. matsi tässä ja me mennään finaaliin, eli mennään vaan suoraan 4. ja viimeisen matsiin. R9 ja siellä on Drogba, siellä on Pogba, Wijnaldum ja Lucas Vazquez ja sitten siellä on Mane ja Luxov ja Laporte, Eder Militao, Destia sekä Alisson maalissa. Tuonne Gnabrylle ja syötä tosta ja se on siellä 1-0 kolmessa minuutissa joo. Sä oot kyllä hidas, sä oot kyllä hidas. Ei ja se on 1-1. Ai. 2-1 heti nopeasti. Okei, okay, no ei voi mitään, tää alkaa vielä lagaamaan, että okei, okay, no mitä mä sanoin siitä tuulettamisesta. Tai sitten tuonne R9 siis, joo, jep. Ja se on maali, kyllä. Tonne vielä. Hazard, Douglas Costa. Hazard laukoo, ja se on siellä. 3-2, hyvä. Hei. Mitä sä teet? Mitä sä oikeesti sommer teet? Sä vaan niinku liuumpas tässä, kun siellä ei pallo enää. Ikinä sinne perille asti. Okei, nyt on kyllä pelottavaa. Ja se on kyllä maali. Se on mun pakko olla maali, jep. Mä liivaan tästä GG näin vastustajalle vaan, ei muuta. Jossakin haittaisi, miksi mä liivasin finaalissa näin aikaisin, niin en tiedä. Mä en oikein vaan jaksa nyt. Sori tästä, mutta kuitenkin 3 voittoa, ei tästä voi olla pettynyt kyllä yhtään, koska taas on pitkästä aikaa ja päästään niinku pitkälle draftissa, joten lähdetään katsoa, mitä täällä 3 voiton palkinnot antaa meille. Please, joku hyvä paketti. No, golfpelispaketti sekä premium golfpelispaketti, ei huono. Onko sää nytten 30 tonnin edestä pakettia? Ehkä, tai
En tiedä varmaan paljon tää Gold Pass-paketti maksaa, mutta lähdetään avaamaan nää paketit, toivottavasti näistä tulee jotakin hyvää. Lähdetään katsomaan ekasta Gold Pass-paketista tulee. Ei mitään, okei, no toivottavasti tosta Premium Gold Players-paketista tulee vähän parempaa. Ja se on Lazari, selvä, kaikki vaan klubi ja noi tonne, tai toi tonne, noin. Ja sitten vielä Premium Gold Players-paketti vielä tähän loppuun, ja sieltähän tulee, ja se on Walkout, okei, no se on totsi myös, yes, come on. Saan on aika pakolla rahaa takas ehkä, Saksa, CM, okei, no Gündogan, kyllä, Gündogan 92 rating on loistava kortti, kyllä, draft-palkinnoista. Ja tuleeko ketään muuta? Ei, mutta paljon sitä oikein myy tää Gündogan. En usko, että paljon myy, mutta kyllä tää varmaan halvin sitä, mitä mä tässä hetkellä nähnyt, kun Gündogan on 30k. Et jos mä myytän 26k, saattaa ehkä liian halpa. Tai onko tää vielä 25k vaan suoraan, ihan sama vaikka vähän alihintaa, mut jo 25k, muut klubiin ja tämmönen video tällä kertaa. Hyvä drafti, hyvä video ja tämmönen Bayern München footdrafti jälleen kerran täällä. Ja mä lopetan tää video tähän, eli kiitos kun katsoin video, muistakaa painaa tykkäystä, tilata tai kommentoida, ei muuta. Nää seuraavan videon parissa, moikka, moi!